Juha Korhonen ja tuon valokuvalinjan opettaja. Me opetellaan kameran käyttöä ja valokuvaamista, sitä tekniikkaa ja sitten myös tietenkin sommittelupuolta ja taiteellista puolta. Ja sitten kuvan käsittelyä siinä on se toinen semmoinen niin perus. Ja ne kulkee läpi sen lukukauden ja etenee niin kuin kerros kerrokselta eteenpäin. Tehdään kuvaustestäviä. Ne käydään yhdessä läpi ja niistä saa sitten sen palautteen. Teoria siinä on jonkun verran johtuneen siitä, että valokuvaus on aika tekninen laji, mutta yritetään pitää se jossakin kohtuussa ja kohtuullisen keveänä se on. Sitten meillä on muita kursseja valaisun puolelta. Tietenkin käydään käsisalamaa ja sitten studion puolella valomaalausta tai ihan studiovalaisua salamoilla sekä asetelmia että henkilökuvausta. Meillä on kohtuullisen hyvä studio tuossa ja siellä hyvät vehkeet. Ja ne on sitten tietenkin kun on kurssit käytynä, niin sen jälkeen käytössä. Mutta pimiän puolella käydään kuitenkin semmoinen kurssi kuin syönätypiä, vähän niin kuin akvarelliin päin olevia kuvia. Aika helppoa. Nämä on viime vuoden oppilaiden tekemiä syönätypioita, mitä tässä näkyy. Missä kuvaa siirretään niin akvarellipaperille tulosteesta tuolta grafiikan prässien kautta. Pari vierailevaa opettajakin. Jaakko Heikkilä, hyvinkin tunnettu Suomessa ja myöskin ulkomailla. Me ollaan reikäkuvaus on se, että rakennellaan pahvilaatikoista tämmöisiä kameroita ja niillä pääsee sitten tuonne kuvailemaan sinne sun tänne. Jatko-opiskelija tulossa, siis semmoisia, jotka on ollut mulla aikaisemmin, niin niille tietysti räätälöidään se homma sen mukaan, mitä ne haluaa tehdä. Viime vuonna me käytiin kaatopaikalla hautausmaalla Hailuodossa. Pikkunäyttelyitä pidetään täällä koululla. Jokainen teki semmoisen niin kuin oman kuvausteemansa ja siitä sitten koostetaan loppunäyttely ja portfolio.